Varhain huomenna aamulla jaetaan Oscar-palkinnot. Huomenta Suomi seuraa palkintojen jaon ja arvioi voittajat. Uutisaamussa vieraana muun muassa eduskunnan pääsihteeri Seppo Tiitinen arvioimassa, miten Euroopan unionin jäsenyys vaikuttaa uuden eduskunnan työskentelyyn. Vieraana myös keskustan uusi ryhmäpuheenjohtaja. Tulkaa mukaan 6:00. Huomenta Suomi loppuu 9:00. Johan F. Granin kohusarja UFOt ja paranormaalit ilmiöt jatkuu perjantaina 31. maaliskuuta jaksolla Elämän ja kuoleman mysteerio. 5. ja viimeinen osa nähdään 7. huhtikuuta. Spencer! What the hell are you doing here? I know a shortcut, McKeven. Where's Dino? Oh, he's hanging around. Illan elokuva Francis Coppolan nerokkaan kummista trilogian kolmas osa on valmistunut vuonna 1990. Pääosia näyttelevät Al Pacino, Diane Keaton, Eli Wallace ja Andy Garcia. Elokuvan tapahtumat alkavat vuodesta 1979. Ja elokuvan ystäville muistuttaisin vielä Oscar-gaalasta, jonka näemme kanavallamme keskiviikkoiltana kello 22.30. Tämän illan päättyessä Highway Patrolin jälkeen, noin varttia vaille 1, Rita Strömmen raportoi meille Oscar-gaalan ennakkotunnelmista New Yorkista. Mutta nyt siis kummisetä 3. Siva on selvää säästöä. Maaliskuun hintasivallukset lähisivastasi nopeasti. Leivontaan sunnuntai vehnäjauho ja margariini. Popsittavaksi Popsi Balkan tai Golter. Kantolan rapeat green crackerit. Mahtuvat puunsäästäjät WC-paperi. Siva on selvää säästöä. Mä käyn suihkussa aika usein. Mut sen jälkeen iho tuntuu kuivalta ja kireältä ja joskus se jopa hilseilee. Down Cream Shower sisältää 1/4 kosteusvoidetta ja neutraaleja puhdistavia aineita. Siksi se ei kuivata ihoa. Iho tuntuu ihanan pehmeältä. Siksi me käytetään sitä nyt molemmat. Pian meillä kaikilla on taas kesä. Paitsi heillä, joilla on allerginen nuha tai silmäärsytystä. Onneksi heille on Lomudal. Lievitystä paikallisesti suoraan ärtyneeseen kohtaan. Allergisessa nuhassa suihke sieraimiin aamulla ja illalla, silmäärsytykseen heti vaikuttavina tippoina. Lomudal. Kesä kuuluu kaikille. Niin kirpeitä. SMX tai missä X? Asteikolla 1-10. Montako pistettä annat hiuksillesi? 5. 7. 6. 3,5. Kun hiukset hapsuttavat, tunnet olosi epämukavaksi. Silloin hiuksesi kaipaavat kosteutta. Kun käytät VO5-shampoota ja uutta VO5-balsamia yhdessä, hiuksesi saavat tarvitsemansa kosteuden. Tulos. Terveet ja kauniit hiukset. VO5 plus VO5. Täyden kympin hiukset. Hae laadukkaat Chiquitat. Sivasta. Siva on selvä säästö. Reilut evät on, kun on siivut. Oikea maku. Skorpio, kuumin miesten sarja, sytyttää miehen ja naisen. Mahtuva uutuus, nyt joka koossa. Serla mahtuvat puunsäästäjät, WC-paperi, hyvä juttu. Säästää tilaa ja pakkausmateriaalia. Rasittaa siksi vähemmän luontoa. Rullassa sama määrä, samaa paperia kuin entisessä. Ole hyvä, nyt joka koossa. Allergiseen nuhaan ja silmäärsytykseen. Ennaltaehkäisy hyvissä ajoin ennen oireilua. Lomudal. Lomudal.
leipä.